Terveisiä täältä Kaitaan koululta. Täällä ei olekaan tänään ihan tavallinen koulupäivä, vaan tänne on tullut kaksi ponia kylään. Ja tää ei olekaan ihan ensimmäinen kerta, kun nämä ponit täällä vierailee, niin kertokaa vähän, mistä tässä oikein kyse. Ne on meidän sehtorin kouluponeja ja ne vierailee täällä säännöllisesti ja epäsäännöllisesti. Yleensä jotain oppilaita tulee katsoa niitä ja sitten vähän hoidellaan niitä, harjataan, pajataan ton tuommoista ja sitten ne lähtee joskus. Ei ne ole yleensä täällä niin kauaa. No pari tuntia sitten ne lähtee taas. No niitä yleensä hoidetaan täällä, niitä silitellään, ruokitaan ja näin. No se on ehkä sellaista vähän vaihtelua arkeen ja kivaa tekemistä ja tosi moni on kyllä tykännyt niistä, että silleen tosi kivoja. Me kolme ja sitten kaksi meidän kaverin, me käytiin rehtorin luona siellä kodilla, kun se asuu semmoisella niin kuin tallilla, niin hoitamassa niitä poneja ja sitten tekemässä jotain esteratoja ja sitten taloutettiin niitä esteratoja pitkiä ja ton tuommoista. Oli ihan kivaa. Mitä haluaisitte sanoa siitä, onko teillä kiva reksi, kun se mahdollistaa tämmöisiä? Joo, se on ihan paras reksi. Plus sillä on myös koulukoilija, että ihan jees. Joo, on tää kyllä ihan kivaa tällainen niin kuin vaihtelu. En hevosten kanssa itse ole melkein just yhteen tekemisissä, niin saa jotain. No me ollaan havaittu, että nämä ponit ja eläimet yleensäkin, mutta etenkin ponit, niin ne vetää puoleensa oppilaita. Eli täällä Kaitaan koulussa me käytetään eläinavusteista oppimista ja ponit on siinä isossa roolissa. Eli nämä just huomaa, että vetää puoleensa, että kun me olemme aikuiset tässä ponien luona, niin myös niin kuin nuoret tulee siihen meidän luokse juttelemaan. Ja me ollaan ehkä aikuisinakin helpommin lähestyttäviä ja vähän pehmeämpiä ja tavallaan helpompi nuorten kertoa meille asioista, kun me ollaan näiden ponien kanssa. Tässä kun on yhden päivän, niin sitten musta tuntuu, että menee vuosi helpommin tuolla koulumaailmassa. Näin se menee, että hevoset tuo tosi paljon iloa kaikkien elämään täällä. Eli Aava on nyt pari vuotta tehnyt tämmöistä kouluponin elämää ja nauttii kovasti. Mutta tällä hetkellä hän osoittaa ihan mieletöntä luottamusta, että vaikka me ollaan tässä ja täällä on vieraita ihmisiä, niin hän on mennyt tähän lepäämään, että mennyt maahan. Poju on ehkä tyyppinen semmoinen, että poju tekee sitä, mitä poju haluaa ja muut tulee sitten perässä.